Hello! Minä sain aivoinfarktin 25-vuotiaana toista kertaa elämässäni. Haluaisin nyt kertoa teille siitä, kun mä sain aivoinfarktin ja että mitä siinä tapahtui ja vähän niin kuin muutenkin siitä ajasta silloin, kun sain aivoinfarktin. Koko uutinen ja asia tuli kuin salama kirkkaalta taivaalta. En osannut ajatella, että tämän ikäisenä joku voi saada semmosen. Mä nyt aloitan kertomaan siitä koko tapauksesta. Pyöristin kissuja taustalla. Älkää häiriintykö. Oli 2. joulukuuta 2016. Oltiin matkalla Seinäjoelle. Mun sukulaisella oli siellä synttärit lauantaina ja oltiin sitten menossa sinne täältä Etelä-Suomesta sinne päin viettämään synttäreitä. Ja mentiin sitten mun veljen luokse yöksi. Päätettiin siinä sitten poikaystävän kanssa extempore ottaa vielä meidän kissat mukaan. Tämmöisiä karvattiin, mulla on siis 2. Ja päätettiin, että otetaan nämä mukaan, niin sit niin ei tarvitse järjestää mitään hoitajaa tai mitään tänne vahtimaan niitä. Niin ajateltiin, että päästään itsekin helpommalla, jos otetaan ne vain messiin. No me lähdettiin Seinäjoelle, oli hauskaa. Lauantaina pidettiin oikein söpöt kahvi, kakku, synttärit. Sunnuntaina sitten oltiin aika pitkään vielä siellä mun veljen luona. Mietittiin siinä, että pian voisi alkaa tekemään lähtöä. Kello oli jotain 5. Maattiin kuitenkin siinä vielä sohvalla ja istuskeltiin ja katsottiin stand-upia Netflixistä. Muistan, että mä oon nähnyt sen pätkän aiemminkin. Ja sit mä vaan niinku ensioireet alkas olla se, että mä niinku huomasin, että mun mielestä ne ei ollut enää hauskoja ne stand-up-vitsit. Ja mä en niinku tajunnut niitä, että ne meni vähän niinku ohi. Että mä en niinku siinä vaiheessa niinku puhutun ymmärtäminen alkoi niinku hämärtyä. Ja sitten mä ajattelin, mulle tuli hirveä väsy yhtäkkiä siinä iltapäivästä ja mä ajattelin, että mä otan vielä nopsasti tässä niinku pienet torkut, että jos se piristäisi, että mä vähän torkahdan vartiksi ja lähdetään sit kotiin. Ja sit mä nojasin siihen mun poikaystävän olkapäähän ja ajattelin, että no, tähän on mukava nukahtaa. Sitten mulle tuli ihan hillitön päänsärky, siis semmonen niinku olisi veitsellä isketty tosta kallon läpi. Ja niinku mä vain pitelin päätäni ja niinku voihkin tuskasta, se oli tosi kova. Mulla on myös aurallinen migreeni ja olen sairastanut sitä siis koko pienen elämäni. Ja siinä on aika samankaltaisia oireita kuin aivoinfarktissa on. Ja ensin mä hämmästyin sitä, että koska se tuntui vähän niinku migreeniltä, mutta vielä niinku kovemmalta se kipu. Ja sitten kun mulle ikään kuin tuli ne niinku väärässä järjestyksessä, että yleensä mulla migreeni alkaa siitä, että mulle tulee näköhäiriöitä. Ja nyt sitten heti kun se kipu tuli, niin mä testasin, että mä katsoin mun sormia. Mä aina testaan niin mun näköhäiriön. Että mä katsoin sormia ja sitten kun mä katson tuohon keskelle, että jos en mä näe mun reunimmaisia sormia, niin sit se on migreeniä. Ja tietää heti sit ottaa sen lääkkeen. No kun se kova kipu oli tullut, niin mä tuijottelin siinä mun sormia ja ajattelin, että ei mulla ole niitä näköhäiriöitä. Tai mulla oli näköpuutoksia, mutta se oli tosi erilaista, kun migreenistä tulee semmosia sahanlaitoja ja semmosia valopilkkuja. Mutta tässä mä näin semmoista mustaa. Tai sitä on hyvin vaikea selostaa, mutta siis oli näköpuutteita. No mä ajattelin automaattisesti, että no tää on nyt sitä migreeniä. Ja sitten mä menisin sanoa mun poikaystävälle, että mulle tuli migreeni, että mä tarviin nyt lääkkeen. Mulla on aika hyvät estolääkkeet siihen, jos mä saan sen vaan tarpeeksi äkkiä sen lääkkeen. Niin mä en saanut sanottua sitä.
mä sain sanottua vaan, että mutta ku, että ne oli mun sanat, mitä mä osasin sanoa siinä tilanteessa. Sitten mä vaan höpötin niille, että mutta ku, että. Ja sit ei tullut niinku mitään sitä mun puhumisesta. Ja sit niinku mun veli ja poikaystävä oli vähän silleen, että what, että mitä sä nyt siinä sekoilet. Ja ne alkoi vähän huolestumaan. Sitten mä oon alkanut tekemään siinä, kun mä en saanut niinku sanottua, niin käsillä semmoista turhautunutta liikettä. Tai niinku mä hieroin mun jalkoja ja niinku käsiä ja oli silleen tosi turhautunut, kun tuntui tosi oudolta, että mä en saanut sanottua, mikä mun on. Ja no sit mun veli soitti mun äidille ja hänen niinku naisystävälleen ja niinku sanoi, että Marjo käyttäytyy täällä ihan omituisesti, että mitähän me nyt tehdään. Että luultavasti sillä on migreeni, mutta että se on vissiin tosi kova migreeni nyt. Tän jälkeen, tai osakseen jo tässä, mulla alkaa taju jo vähän hämärtyä. Kaikki nämä, mitä mä kerron, ei ole mun muistikuviin perustuvaa, vaan perustuu siihen, mitä mä oon kuullut, että muut ihmiset on sanonut tapahtuneen. Että tosiaan tässä vaiheessa mä en oikein enää hoksaa, että mistä puhutaan tai mitä tapahtuu. Mun veli sit kysyy multa siinä, että soitetaanko sulle ambulanssi? Ja sit mä olin eka niinku pyöristänyt päätään, että ei. Et en mä niinku ajatellut, että nyt tässä vaiheessa mitään ambulansseja ruvetaan soittelemaan, että eihän tässä nyt ole, tää nyt on vaan tätä migreeniä, että antakaa nyt vaan mennä nukkumaan. Ja mä yleensä menen aina niinku nukkumaan ja olen huomannutkin, että jos mä menen migreenin aikana nukkumaan, niin sitten se ei niinku mene ohi, vaan se kiertää koko ajan. Sitten ne oireet tulee vaan niinku monta päivää kestäviksi. Niin mä ajattelin, että nyt mun pitää vaan mennä äkkiä nukkumaan. No sitten mä menin siihen sohvalle vähän loikoilemaan ja sitten mun veli kysyi uudestaan multa, että Marjo, tilataanko sulle ambulanssi? Ja sitten mulla alkoi olla jo tosi huono olla siinä. Mä olin ihan... Se oli vähän niinku semmonen humalan ja siis semmonen humalainen olo, tosi sekava olo. Mä en oikein osaa selostaa sitä, mutta siis tuntuu itsestäkin, että mä en oo ihan kunnossa nyt. Ajatus ei niinku leikannut ja mä olin niinku ihan pihalla, mitä ihmiset yritti mulle puhua, niin ne meni niinku... Mä en niinku oikein ymmärtänyt. No sit mun veli soitti ambulanssin. Se tuli niinku tyyliin 2 minuutissa. Paikalle tuli 2 autoa. Toinen oli ambulanssi ja toinen oli sit se kenttäjohtaja, joka tuli siihen. Se tuli sitten isolla ryminällä miehiä ja naisia siihen mua ihmettelemään ja mä niinku säpsähdin siinä, että herranjestas, että nyt pitää skarpata. Että kun ambulanssi tuli, että ne ei luule, että mä oon niinku hullu tai mitään. Ne ambulanssityypit sit alkoi niinku tosi jämäkästi multa kyselemään asioita, että mikä on mun syntymäaika, mikä on mun nimi ja mikä oireet sulla on. Ja mä en osannut vastata mihinkään. Mä sanoin vain, en mä tiedä. Se kysyi multa syntymäaikaakin monta kertaa ja mä en niinku muistanut, koska mä oon syntynyt. Ja sitten ne sanoi, niinku, ne mua siinä hetken aikaa jututti ja otti jotain ja puhalluttikin. Otti jotain testejäkin siinä ja sitten ne sanoi, että joo, me lähdetään nyt sairaalaan. Ja sitten mä niinku säikähdin vielä enemmän, että herranjestas, että ei nyt ylireagoida, että tämä nyt on vaan tätä migreeniä, että herranjestas. Sitten mua alkoi pelottaa, että ei vitsi, että jos ne luulee, että mä oon niinku päästäni vialla, että jos mä oon niinku hullu tai niinku mieleltäni kipeä, että sen takia ne nyt vie mut niinku mielisairaalaan. Sitten ne ohjasi mut sinne ambulanssiin, mä en edes kerennyt saada sukkia jalkaan. Mulla oli vielä yövaatteetkin siinä päällä, kengät jalkaa ja äkkiä ambulanssin kyytiin. Sitten se mies siellä ambulanssillassakin vielä kyseli multa asioita. Mä en saanut sanottua mitään. Mä vaan sanoin, että en tiedä. En muista mitä se kyseli. Sitten mä kuulin, että ne laittoi pillit päälle ja mä niinku säikähdin oikeesti, että ei vitsi, että ne vie nyt mut niinku tonne lataamoon, että mä oon niinku heidän mielestään nyt mieleltäni jotenkin epävakaa. Mä pelkäsin sitä, että mun teki mieli huutaa niille, että ei, että älkää, että en mä oo hullu, että tää on vaan tätä migreeniä. No sitten ne vei mut sinne pihaan ja mä huomasin, että tää onkin Seinäjoen sairaala. Ja ne vei mut sit sillä sängyllä sinne. Nyt mulla alkaa niinku muisti tosi pahasti pätkiä, että mä en niinku enää oikein muista, mitä tapahtuu. Muistan vaan sen, että siinä ne vei mua
sängylle sinne jonnekin. Ja siinä sitten se ambulanssimies jutteli jollekin hoitajalle, että mitä mulla oli tapahtunut, miten mä oirehdin ja että mä en saa sanottua. Sitten siinä mun vieressä seisoi semmonen ambulanssityttö ja se koko ajan kysyi, tai siis kyseli kysymyksiä. Sitten mä muistan, kun se kysyi lopuksi, että etkö sä saa sanottua. Sitten mä olin silleen, että joo. Ja sitten se vaan sanoi, että eikö ne sanat vaan tuu sun suusta. Sitten mä olin silleen, joo. Että vihdoinkin joku tajus, että mä en vaan saa sanottua. Että mä en oo niinku sekasin tai mitään. Että ne ei vaan tuu ne sanat mun suuhun. No, sit mut vietiin äkkiä sinne pääkuvaukseen, jossa musta otettiin sitten niinku päästä kuva. Sitten siinä vielä hoitaja kysyi multa, että onko sulla lävistyksiä. Ja sitten mä niinku tunnustelin mun naamaa, että en mä tiedä, että missä niitä on. Mulla on elämäni ollut nämä killuttimet naamassa ja mä en niinku muistanut, missä kaikkialla mulla niitä on. Ja sitten se nainen sanoi, että no ainakin sulla on korvissa. Ja sitten mä alkoisin ottaa niitä pois. Ja sitten ja sitten mä muistin, että mulla on kielessä, koska mä tunsin sen mun suussa. Otin sen pois ja sitten niinku tunnustelin, missä kaikkialla niinku naamas mulla on. Ja sitten se kysyi, että onko se muualle? Ja mä olin, että en mä tiedä. Sitten mä vaan silleen, että no, nostetaan. Ja sitten ne nosti mut siihen kuvauslaitteeseen. Ja no, sieltä sitten saatiin selville, että mulla on ollut aivoinfarkti. Ja sitten siihen mä muistan, kun siihen tuli lääkäri sanomaan mulle siihen sängyn päädylle. Jossain vaiheessa mut on jo siirretty niinku teho-osastolle. Ja se tuli siihen, että sulla on ollut aivoinfarkti. Ja sitten mä olin niinku sellainen, että mitä? Että se informaatio ei mennyt mulle niinku perille. Sitten se selosti mulle kauan aikaa siinä, että mitä on tapahtunut. Ja mun poikaystävä oli jo siinä vaiheessa mun vierellä. Ja sitten mä kysyin mun poikaystävältä monta kertaa, että onko hätä? Että onko hätä? Että mä en osannut edes kysyä, että mikä mua vaivaa. Että mä vaan kysyin, että onko hätä. Sitten mun poikaystävä sanoi monta kertaa, että sulla oli aivoinfarkti. Sulla oli aivoinfarkti. Ja mä olin niinku ihan, että mitä? Että ei mulla nyt mitään aivoinfarktia ole. Eikö se ole niinku tyyli jotenkin vanhusten vaiva ja niinku tuu vanhoille ihmisille. Olin ihan paiseessa. Ja siinä sitten vähän itkeä tiirustin. Olin niinku tosi väsynyt ja pihalla. Teho-osastolla mulla aloitettiin siis heti liuotushoito. Mulla aloitettiin 2 tunnin päästä siitä, kun mut oli tuotu sairaalaan, niin liuotushoito. Sen jälkeen mä huomasin, että se oli niinku aivan semmonen kun se aloitettiin, kaikki niinku oireet alkoi häviämään. Mä pystyin taas puhumaan ja se niinku puhe parantui koko ajan. Mut niinku esimerkiksi puhelimesta mä en tajunnut vielä mitään. Mä selasin puhelinta silleen näin, että mitähän tällä kuuluisi niinku tehdä. Et en ymmärrä. Et olin niinku tosi tokkurassa ja niinku aivot ihan tööt. Mun aivoinfarkti ei ehtinyt mennä kuolioon saakka. Että mulla oli useita eri aivoinfarktikohtia täällä päässä, jotka oli mennyt siis niinku verisuonet tukkoon, mutta ei onneksi ehtinyt mennä siihen kuolioon asti, koska mä sain sen liuotushoidon niin nopeasti. Ja se, miksi mä pystyn puhumaankin näin hyvin nykyään, on täysin sen ansiosta, että mä pääsin hoitoon niin äkkiä. Mä olin niin tokkurassa siellä teho-osastolla, että mä muistan, kun mä makasin siinä sängyllä ja sitten mä ajattelin, että vitsi kun mun selkään tuulee jotenkin inhottavasti ja yritin vetää sitä peittoa päälle. Ja sitten mä niinku kokeilin tänne selkään ja katoin, niin se oli ihan veressä. Sitten mä olin sillä, että what? Ja kaikista kummallisinta se on se, että mä vaan ajattelin, että no jaa. Ja sitten vedin sitä mun peittoa ylemmäs, että olkoon. Sitten mä niinku edes tajunnut, että olisiko vähän pitänyt huolestua, että sun sänky on ihan veressä. Mutta onneksi sinne sitten, kun siellä teho-osastolla on koko ajan valvonta, niin siihen sitten tuli joku hoitsu silleen, joka puhui just mun äidin kanssa puhelimessa. Ja se oli aivan herranjestas. Ja mulla oli siis lähtenyt se tippa, niinku, se oli tosi löysästi. Ja sitten kun mulla oli se liuotushoito, niin sehän ei hyydy se veri. Et se oli sit vaan vuotanut sinne sänkyyn sitten aika moisesti verta. Tosiaan sieltä sairaalasta sitten soitettiin mun äitille ja isälle. Ja se oli niinku ehkä kaikista kamalinta. Kun mun
niin se kertoi, kun se tuli sinne sairaalaan, että sille oli soittanut se lääkäri ja niin kuin puhunut koko ajan mun asiasta. Ei se oli koko ajan odottanut, kun ne oli sanonut siellä, että no niin, että sun tytär on joutunut nyt sairaalaan ja häntä on jo hoidettu täällä. Ja sit isä odotti koko ajan vaan, koska se sanoo, että sun tytär on menehtynyt. Että se niinku sen tiedon kuuleminen oli niinku ihan hirveetä ja mua koko ajan itkettää, kun mä edes ajattelen sitä asiaa. Onneksi ettei kuitenkaan käynyt sen pahemmin. Ja kun mä pääsin sinne hoitoon niin äkkiä, niin mulla ei jäänyt mitään isompia vaurioita. Et tosiaan se, että mun aivot on kärsinyt sitä hapen puutteesta. Ja seuraavana päivänä otetussa tutkimuksissa huomattiin myös, että mulla on ollut aiemminkin aivoinfarkti, mutta mä en ole tajunnut sitä. Vaan mä oon luullut silloinkin varmaan, että se on ihan tavallista migreeniä. Ja sen takia osa mun aivoista on pysyvästi pois pelistä, eli ne on kuoliossa ensimmäisen aivoinfarktin takia. Mutta tää on ollut niinku tuplasti laajempi. Mä voin nyt lukea, mitä täällä mun epikriisissä lukee. 5.12. aivojen MRI-tutkimuksessa vasemmalla temporaalisesti tuore laajahko infarkti ja lisäksi vasemmalla frontaalisesti on useampi pieni rajoittuneen diffuusion alue ja yksittäinen pieni muutos myös vasemmalla parientaalisesti. Mä olin siellä teho-osastolla 3 päivää. Mä olisin saanut olla kauemminkin, mutta sitten siellä oli tosi kova tungos, niin mut päätettiin sitten siirtää vuodeosastolle. Mä sain koko ajan siellä sairaalassa ollessa hirveitä migreenikohtauksia. Oli ihan hirveitä kipuja aina yöllä ja sain onneksi niinku kovia kipulääkkeitä. Et oli senkin takia sitten oikealla nähdään vanha aivoinfarktin jälkitilamuutos. Aivoinfarkti ei normaalisti tule näin nuorelle ihmiselle, että yleensä on jotain vikaa, miksi saa aivoinfarktin, joten mulla alettiin sitten heti tutkimaan sydäntä ja verta, että yleensä se johtuu jommasta kummasta. No, multa otettiin sitten sydämestä heti kuvia. Aluksi ei näkynyt mitään, ne tutki tästä semmoisella laitteella ja siitä ei mitään näkynyt. Mutta sitten multa otettiin semmonen maailman inhottavin koe. Mulla tungettiin tommonen putki kurkkuun. Ehkä mä liioittelin. Se oli semmonen sentti kertaa sentti ehkä. Mutta tosi inhottava koe. Mun piti yökkiä siinä, että ne saa sen putken tonne ruokatorveen. Ja ottivat siitä sitten kuvia mun sydämestä. Sitten mä rupesin ihmettelemään, kun se oli eka se lääkäri sille, että joo, täällä on kaikki. No, ootas. Sitten se kutsui siihen jonkun, että tuu nyt kattoo, ja sitten ne puhui sinne jotain lääkärikieltä. Ja sitten ne vielä laittoi mun suoneen kuplia, mikä oli mun mielestä tosi hupsu juttu, tai kuulosti tosi hupsulta. Ja siis laittoi mun verisuoneen kuplia, ilmeisesti ne sitten tulee siitä sydämestä, jos väärästä kohtaa, jos siellä on jotain poikkeavaa. Ja sitten se lääkäri sanoi, että joo, sulla on täällä pieni reikä täällä sydämessä. Sitten mä olin vähän silleen, että reikä sydämessä, että eikö se ole aika vaarallista, jos siellä on jotain vikaa. Se on kuitenkin sydän. No se lääkäri sitten selosti, että joo, no tää on aika yleistä, että noin 25% ihmisistä on tämmönen reikä. Että se on niin kuin lapsuudessa, kun sä synnyt, niin jokaisella vauvalla on se reikä, mutta sen pitäisi mennä siinä syntyessä tukkoon. Mutta kaikilla ei vaan mene. Ja mulla ei sitten mennyt. Ja tää on sit voi olla osasyynä siihen aivoinfarktiin. Että siellä semmonen reikä on. Ja muistan sit kun se lääkäri, joka sen oli tutkinut, vei mut sit siihen käytävälle. Ja no sit mulla iski semmonen kauhea kuolemanpelko. Mä ajattelin, Herra Jumala, että kuoleeks mä tähän, että ei se nyt ole ihan ok, että sydämessä on jotain reikiä. Sitten mä kuulin, kun se lääkäri alkoi siinä puhumaan jonkun hoitajan kanssa jostain niiden lomamatkasta. Ja mä niinku oikein tunsin, että miten pahalta musta tuntui siinä niin pahalta, koska mä ajattelin, että mä en ikinä pääse enää mihinkään lomamatkoille, kun mulla on tämmönen kuolemantauti ja mä en ikinä pääse enää mihinkään. Jos mut leikataan tästä, niin sekin on joku semmonen tästä auki ja revitään ja mä kuolen siihen leikkaukseen. Ja mä laitoin heti mun poikaystävälle viestin, kun mä pääsin sieltä takas vuodeosastolle, että mitä on tapahtunut, ja se tuli niinku heti sinne, vaikka ei ollut vielä edes tapaamisaikaa. Siinä sitten
poikaystävä lohdutteli ja itkeskeltiin ja mietittiin, että mites nyt. Ja no, mä olin siellä sairaalassa vajaa viikon, jonka jälkeen mä sain sitten mennä kotiin. Se kotiin tuleminenkin oli kauhean pelottava kokemus, koska mä pelkäsin koko ajan, että mulle tulee se aivoinfarkti uudelleen. Mä pelkäsin siellä sairaalassa joka yö, että mulle tulee se aivoinfarkti uudelleen, varsinkin kun mulla on niitä kovia migreenikohtauksia, niin mä ajattelin, että se on nyt taas tätä. Ja sitten niin kuin heräilin itsekseni koko yön, että mä varmistin, että mä osaan vielä puhua. Mutta siellä oli aivan ihania hoitajia ja lääkäreitä siellä Seinäjoen keskussairaalassa. Ne vakuutteli, että ei sulle nyt, että sulla on nyt aloitettu toi verenohennuslääkitys. Että ei se anna sulle tulla enää kohtauksia. Ja muutenkin mä haluaisin kiittää Seinäjoen keskussairaalaa aivan esimerkillisestä hoidosta ja siitä, että mä pääsin niin äkkiä sinne. Ja mut otettiin vakavasti, vaikka mä oon näin nuori, niin kukaan ei epäillyt, etteikö mulla voisi olla infarktia, vaan mut heti trykättiin hoitoon ja sain niinku äkkiä sen liuutushoidon. Että heidän ansiostaan mä oon näin hyvässä kunnossa. Sitten mä haluaisin kiittää myös mun läheisiä, jotka oli niinku hereillä, jotka ymmärsi, että nyt pitää päästä äkkiä hoitoon. Ja ne on tukenut mua ihan hirveästi tämän matkan aikana. Ne on niinku ollut tukena ja läsnä ja poikaystäväkin oli niinku joka päivä sairaalassa, istui mun vieressä 7 tuntia. Ja äiti ja isä kävi siellä koko ajan, kavereita kävi ja tuttavat kyseli ja ystävät kyseli ja oli niinku tosi ihanaa. Mä sain mun työpaikalta kukkia. Ja ne oli tosi ymmärtäväisiä töissäkin, että nyt täytyy vähän levätä. Mulle tosiaan määrättiin sairaslomaa sekä ajokieltoa 3 kuukautta. Se on vissiin aika normaalia tässä aivoinfarktissa, että se on se, koska aivot yrittää nyt koko ajan korjata itseään ja siirtää niitä tehtäviä toiselle lohkolle. Jos multa on kärsinyt se joku osa ja ei toimi kunnolla, niin sitten ne yrittää rasittaa jotain toista lohkoa, että sitten se esimerkiksi puhekyky palautuisi ja muisti. Mulla on siis edelleen erittäin huono muisti. Mulla on keskittymiskyky äärimmäisen huono. Mun sanavarasto on suppeutunut hirveästi. Mä oon kokenut olevani aina lahjakas puhuja, kirjoittaja, mutta nyt musta tuntuu, että on menettänyt sen lahjan. Mutta kovasti mua on yritetty kannustaa, että se palautuu. Mä toivon sydämestäni, että pääsis kuntoutumaan niin hyvin. Tietysti mitään varmaa ei voida sanoa asian suhteen. Mä sain siis siellä sairaalassa ihan hirveän hyvää hoitoa. Mulla kävi siellä kriisityöntekijä, puheterapeutti, neuropsykologi, neurologi, ylilääkäri, sosiaalityöntekijä, sitten semmoinen elämäntapa ohjaaja, neuvoja. Siis mä tunsin oloni niin tärkeäksi, koska muun panostettiin jotenkin tosi paljon. Ja muun niinku siihen, että mä parannun tosi hyvin, niin otettiin niinku vakavasti mut siellä. Ja jotenkin se, että miten, niin tajus oikein itsekin, että miten hyvää terveydenhuoltoa meillä täällä Suomessa on. Että kun tapahtuu tommoista, niin kuinka monta asiantuntijaa sulla on siinä äärellä ja sä saat niitä sen takia, että sä maksat veroja. Sitten myöhemmin, kun mä pääsin sieltä sairaalasta, niin mulla selvisi, että mun veressä on myös vikaa. Siinä oli tämmönen fosfolilipidi vasta-aine, toivottavasti sanoin sen nyt oikein, joka siis ilmeisemmin aiheuttaa näitä hyytymiä. Ja mulla on nyt se verenohennuslääke edelleen käynnissä, että en sit tiedä, että onko se koko loppuelämä nyt tämän mun verenvian takia vai ei, mutta se kontrolloidaan vielä se verentilanne sitten muutaman kuukauden päästä ja katsotaan, että onko se oikeasti, koska sitä vasta-ainetta ilmeisesti voi olla veressä niin kuin ihan muistakin syistä, että se halutaan nyt varmentaa. Ja se oli senkin takia aika iso shokki, koska ilmeisemmin tämä vasta-aine veressä aiheuttaa myös paljon keskenmenoja. Ja sen kuuleminen tässä iässä oli aika niin kuin järkyttävää. Ja kävinkin siitä sitten perheneuvolassa, vai mikä se on, semmoinen perhe. Tämmöisellä gynekologilla kävin keskustelemassa asiasta ja hän oli hyvin rohkaiseva ja oli silleen, että se on hyvä, kun se tiedetään nyt, että siihen voidaan sitten myöhemmin puuttua.
Se, minkä mä myös myöhemmin sain lukea tuosta mun sairauskertomuksesta, oli se, että mulla oli ollut tämmönen oikealla puolella lievä neglect. Ja neglect siis tarkoittaa huomioimattomuutta. Ja huomioimattomuus oireilee silleen, että potilas ei huomioi toista puolta. Esimerkiksi kasvoista tai ruokalautaselta syö vain puolet ruuasta. Ja niin kuin esimerkiksi tämän vuoksi joku meikkaaminen tai omasta hygienistä huolehtiminen on erittäin vaikeaa. Ja lisäksi kuntoutuminen on erittäin vaikeaa, koska potilas ei itse tajua sitä, että hän ei niin kuin huomioi sitä toista puolta kasvoista tai toista puolta ruuasta tai ruokalautasesta. Mutta ilmeisemmin mä oon siitä kuntoutunut jotenkuten, koska ei ainakaan niin kuin itse en huomaa tällä hetkellä minkäänlaisia oireita siitä. Toki, tai siis eivät muutkaan huomaa mitään oireita itseni lisäksi. Mutta sitäkin mä jäin niinku miettimään teoriasta, että se olisi ollut niinku aikamoinen kans semmonen vakava juttu, jos olisi itselle jäänyt se, että ei tajua puolta maailmasta. Mä oon niin kiitollinen siitä, että mun puhe on palautunut jotenkuten. Tässä iässä työkyvyttömäksi jääminen tai pidempi sairasloma, niin se olisi ollut aika semmonen tuntunut niin kuin kuolemantuomiolta osaltaansa. Että kun mä oon just lopettanut opiskelut, päässyt kunnolla työelämään kiinni, sain aivan ihanan asunnon täältä Etelä-Suomesta ja muutenkin kaikki alkoi olla mallillaan, niin sitten tapahtui jotain tämmöstä. Ja se niin kuin tosissaan romutti mun koko maailman. Mutta päivä kerrallaan. Edelleenkin pelottaa, tuleeko tää uudelleen, miten jos se tulee, pääseekö mä äkkiä hoitoon ja isoja kysymyksiä pyörii päässä. Mut ei auta kun olla onnellinen siitä, että mä oon nyt tässä, mä oon nyt näin hyvässä kunnossa, mitään pahempaa ei sattunut, mun raajat toimii. Mun puhe toimii jotenkuten. Enemmänkinhän se on täällä mun pään sisässä se mielikuva, että mä en osaa puhua enää yhtä hyvin kuin ennen. Suurin osa ihmisistä ei edes huomaa sitä, että olisi mitään muutoksia. Mutta mä itse huomaan sen semmoisista pienistä asioista, että en muista jotain sanaa. Sitten joutuu äkkiä keksimään joku muun sanan siihen tilalle, kun ei muista sitä oikeaa sanaa. Tai sitten, että sanoo niin kuin silleen, että mä menen tuohon sohvalle istumaan. Niin sanookin, että mä menen tuohon matolle istumaan, ei kyllä sohvalle. Ja sit se on niin tosi ärsyttävää. Ja sit jos jännittää, niin sekin sit osaltansa niin kun aiheuttaa sitä, että ei niin kun meinaa tulla sanoja, oikeita sanoja. Ja sen takia mä aloitin tämän videoblokkauksen, koska mä ajattelin, että tää on hyvää treeniä siihen, että mä harjoittelen tätä puhumista. Mä varmaan selostin nää tosi sekavasti ja olisitte ehkä kaivannut enemmän informaatiota. Mutta jos teille jäi nyt jotain kysyttävää, niin laittakaa ihmeessä kysymyksiä tänne alhaalle. Jos niitä tulee enemmän, niin voin sitten miettiä jotain kysymysvastausvideotakin. Mutta mun puolesta mä sanon nyt teille moikka ja nähdään taas ensi videossa.